No niin, nyt olisi niinku erityiskilpihakemus tuohon Chaserin lähetetty ja nyt jäädään odottelemaan se 2-4 viikkoa ja toivon mukaan saadaan mahdollisimman pian sitten kilvet tuohon autoon. Sieltä tuli hyviä vaihtoehtoja, mutta mulla on yksi ollut mielessä ja mä ajattelin, että nyt jos Chaseri haluaa, niin vielä olisi ne saatavilla. Alun perin minkä mä olisin sinne halunnut, olisi ollut JZ100, mutta se oli varattu ja sitten omistaja ei tällä hetkellä niitä suostunut myymään, niin otetaan nää ja mä näen, että tää kilpinumero on kans semmonen, että jos mä en tätä nyt tota, niin se voi olla, että se jossain vaiheessa on mennyt. Harmi vaan, että viimeisen kirjaimen kohdalle ei pysty mitään numeroa niin sanotusti rakentaa, niin joutuu jättää vähän kesken, mut se menee niinkin. Mä ajattelin, että jos olisi nyt sen verran reipas, nyt mulla on taas tää viikko aikaa, kun Inka menee iltavuoroon, niin mä pääsen aamulla tekemään autoa ja mä voisin ton Breviksen etupuskurin tänään vaikka kitata. Mut joo, Breviksen kimppuun voisi hypätä. Katsotaan, otaanko mä ton puskuri tosta irti ja työstän sitä tossa penkkien päällä vai miten mä teen. Siinä on puskuri laitettu nyt tohon paikalleen, pysyy tossa tuolien päällä ja Stirvelin automaalikaupasta mulla oli hommattu silloin tätä kittiä ja tätä samaa nyt laittaa ja ruvetaan kittaamaan. Sitten laitetaan kovetinta kans siihen mukaan. Sitten sekoitetaan kunnolla ja kun kovetin on sekoittunut tuohon kunnolla, niin sitten ruvetaan vaan levittää sitä tuohon, mihin sitä tarvii. Mä laitan nyt ihan reilulla kädellä, niin sitten myöhemmin vaan hioo. Ei tarvi koko ajan lisää sitä. Nyt on kittiä levitetty ihan helvetisti ja vedin noi listakohat kans, noi pienet urat tosta. Mä en niitä haluu sinne, kun tuolla noi levikepalat, niin se ei enää niinku se loppukohta oo se niin smoothi, niin mä haluun ne kokonaan siitä pois. Ja niin saa tostakin vähän tasaisemman pinnan tosta. Mä ite tykkään, että siinä ei oo mitään ylimääräistä. Se saa ne kuivuu ihan rauhassa. Sit pitää sitten siis tottakai kitata lisää. Ja kittaan sen verran, mitä ite osaan ja hion niin hyvin kuin osaan, niin jää sitten niinku pienin työn maalarille. Tähän hätään lähden Breviksen kanssa enempää säätää. En tee niinku mitään muuta siihen nyt. Chaserin suhteen nyt ajatus olisi sitten nextiin tosiaan ne vanteiden värinpäivitys ja sitten ne jarrusatulat saada väriin. Ja heti kun mä oon saanut tosta jonkinnäköistä aikataulua ja paikan, että missä mä näin hoidatan, niin sitten mä puran ne käytännössä irti. Renkaat pitää ottaa vanteelta ja sitten satulat irti tuolta takaa tai kyydis mulla sitten ne uudet etuset. Mut tsekataan sitten, että missä kohtaa ne tulee hoidettua. Toisaalta mitä tässä voisi nyt tehdä, olisi ottaa nämä röökirännit tästä irti ja sitten teippaan nämä kromilistat tästä piiloon. No niin, mä oon nyt yhden ton kromilistan tosta teipannu. Tosta nyt aurinko häikäisee suoraan tähän, missä mä oon tehnyt, mutta tossa näette, että mustalla teipillä vedetty ja tossa on kromilla. Tuosta vedän vielä ja sitten otan myöhemmin tosta irti. Katsotaan miten aika riittää tänään. Tää on tuolta GoodZ-vinylsiltä tilattu ja tää on Chrome Delete teippirulla. Täällä on kätevä sitten vetää tosta noi kaikki kromilistat. Semmonen, ei tää ollut kuin joku pari kymppiä. Saa noi kromit sitten tuolta kokonaan pois. Tupakkamuovi otettu veke ja tässä on nyt teippi vedetty päälle lämmittämällä. Sen on saanut tuossa niinku käännettyä, eli muotoiltu tuosta yhtenä kappaleena tuon koko mutkan. Se on helppo homma ja sit vaan mattoveitsellä varovasti ja tarkasti leikkaa ylimääräistä pois. Nyt on kromit tässä deletoitu ja katsotaan toiselle puolelle. Elikäs siinä on kromit. Tää lippa nyt tulee tuohon päälle, mut silti täältä niinku näkee, että siellä on kromia, niin kaikki nyt samalla piiloo ja sitten lippa päälle, niin ei mistään ja pilkottaa sitä. Mut seuraavana päivänä sitten toinen puoli, kello rupeaa lähinnä 9, mä en nyt ehdi enää tekee, niin jatketaan sitä sitten myöhemmin. Sitten pitää katsoa mitä niille lipoille tekee, ne on semmoset harmaat tällä hetkellä, että nekin pitäisi saada mustaksi. No nyt on niinku päivä ohi ja mulla nyt tää GR184 korinen crowni alla. Tää meni kaupaksi, mä menen tällä nyt himaa ja asiakas tulee sitten meiltä vaihtamaan auton. Eli tulee vaihdos yksi bemari ja sitten otan sen ja tuun huomen sit sillä duuniin. Tää on 3,5 litrainen bensakoneella oleva crowni.
Hain just Benkun tosta päiväkodista ja käydään nyt hakee Jereltä naulapyssy. Mä tota remppaan meidän eteestä, niin saa sitten listoja kiinni. Tultiin himaa ja tota auton luovutin tossa ja Bemari tuli tossa vaihdossa. Ja Bemarinkin pitäis huomen lähteä sitten eteenpäin tosta yhdellä liikkeellä. Nyt mulla on tää eteinen tässä projektina. Mä en ottanut tästä nyt mitään videoa, kun mä tätä aloitin, mutta olette varmaan videolta huomanneet. Tässä oli harmaa tapetti ja se oli aika huonossa kunnossa. Vedettiin kokonaan valkoiseksi. Veri tosiaan tapetit pois. Veri kokonaan valkoiseksi seinät. Ja kaikki niinku ylimääräinen pois. Ja tähän tulee kaksi semmoista kapeata kenkäkaappia. Tää on niin pieni eteinen tämmöisessä vanhassa talossa. Niin tota, koitetaan saada tästä jotenkin valosa ja avarampi. Katsotaan sit kun mä oon saanut tän valmiiksi, että miltä tää näyttää. Eli koitetaan saada tähän vähän parempaa ilmettä, kun tää kämppä menee kohta puoli myyntiin kannassa. Tsekataan sit kun se on valmis. Se olisi nyt taas uusi päivä. Se on mukava tulla töihin, kun tietää, että tänne oli tullut meikäläisen ensimmäiset lippikset. Mulla tuli semmonen 50 erä. Jos lippis kiinnostaa, niin laittakaa ihmeessä mulle viestiä somen puolella tai sähköpostia suoraan. Mä näytän teille, minkälainen sieltä tuli. Eli samanlainen snapback, mikä me ollaan ollut aikaisemmin malliltaan, kun on ollut JDM-lätsä. Ja sit siinä on tosiaan Premset Motsin toi logo ja pikku teksti tossa alhaalla. Ja mun mielestä on kyllä törkeä hyvä istuvuus ja sopivuus. Ja on siis säädettävä. Pystyy säätämään tiukemmalle ja löysemmälle. Ja tää väriyhdistelmä on tosta Chaseristä. Eli mä halusin vaan musta liippiksen, johon tulee sitten tolla samalla teemalla violetilla toi logo. Chaserissa kun ollaan käytetty noissa penkeissä ja tulee muita yksityiskohtia tuota violettia, niin halusin tähän lippiserään violettia. Tätä kyseistä mallia ei tuu näiden lisäksi näillä näkymin lyhtää enempää. Et ajatus on sillä, että on yhtä tiettyä mallia, tietty määrä vaan liikkeellä. On tässä nyt 2 vuotta tehty tätä ja mä ajattelin, että jos jengi kiinnostaa, niin tämmönen voisi löytyä. Erityisen iso kiitos kaikille, jotka on tähän mennessä ostaneet ja tukeneet, niin kaikki pienikin voitto, mikä tästä tulee, niin menee tuohon Breviksen ylimaalaukseen. Koitetaan edistää sitä mahdollisimman nopeasti eteenpäin. Nyt eletään torstai aamua ja mulla on nyt viimeinen aamu tällä viikolla, kun mä pääsen autoa tekemään. Breviksen puskurin suhteen mä en oo ehtinyt sitä hiomaa, eli siellä ne kitit päällä ja ne pitäisi hioita sieltä. Mutta sitä mä en nyt tänään ehdi. Katsotaan, jos saadaan se ensi viikolla. Chaserin suhteen mä otan nyt vanteet alta pois. Laitetaan sinne alle ne vanteet, mitkä oli markissa alla, kun se tuli. Ihan vaan, kun vanteet menee nyt maalaukseen huomenna. Eli menee tonne Eleko pintakäsittely Järvenpään toimipisteelle maalattavaksi. Ja sitten myös nuo jarrushatulat maalataan samalla. Eli tän päivän homma ottaa vanteet tosta irti. Käytetään tuossa naapurissa autotekillä, ottaa renkaat irti. Ja sit vanteet kyytiin ja takata jarrushatulat irti. Eilen mä sain sit noi kromit tosta kaikki tehtyä. Eli tossa on niinku kromit vedetty mustaksi. Sit on noi tupakkamuovit, ne oli semmoset harmaat. Nekin on nyt vedetty mustaksi. Joo, ei siinä oikeastaan muuta. Auto vähän eteenpäin ja sitten vanteet alta pois ja samalla takajarrusatulat ja semmoista. Nyt meillä on vanne irrotettu ja seuraavaksi mä otan tän jarrusatulan tästä tuolla rungolla irti. Ja jarruletku kun takaa otetaan irti, niin luonnollisesti sieltä nesteet valuu pihalle. Niin sit lukitaan, laitetaan pari tämmöstä letkukiristintä ja tukitaan sitten se niin sanotusti vuoto. Mä laitan 2 kappaletta nyt tänne per puoli. Tuolla on nyt noin letkupuristimet paikallaan ja sit mä otan sen letkun irti ja täältä 2 pulttia irti, niin mulle tulee tää koko paketti käsiin. Ja siinä on meillä toi koko paketti irti. Sit mä otan sieltä tosiaan noi jarrupalat irti ja noi liukulevyt. Kaikki mitä ei niinku maalata. Toiselle puolelle sit sama homma.
pikkasen toi ulkonäkö muuttui tässä, kun tuli 16 tuumaset Toyota Orkkis-vanteet alle. Ei se pahalta noinkaan näytä. Nyt seuraavaksi mä otan ne jarrupalat niistä satuloista irti ja kaikki mitkä tarvii ottaa maalausta varten ja koitan suojaa sitten vähän kannassa. Joo, eli tässä on nyt takasatulla pöydällä. Täältä nää liukutapit molemmat irti. Noin, nyt meiltä lähtee toi satula tosta. Palathan me viimeksi tänne vaihettiin. Sitten täällä on nää liukupinnat, mitkä liian nimitykseltään. Ne siitä pois. Ja sitten itse liukutapit. Siinä olisi käytännössä sitten puhallusta vaille. Tässä nyt meillä on pieni kokoero, eli nämä on nyt IS350 ja monen muun Lexuksen ja Toyotan isolla moottorilla omaavilla malleilla. Ja nelimäntäinen Advixin jarrusatulat ja nämä tulee sitten adaptereilla chaseriin kiinni. Siinä tulee isot levyt ja sitten EBC-palat meille jo saapuu. Tuli Mamasanin kautta ja levyt vielä siihen pitää ootella. Tossa on sokka, mikä otetaan pois välistä. Ja sit saadaan toi itse tappi tosta irti. Ja tää tappi pitää tossa noita jarrupaloja sitten paikallaan. Ja sit täältä tulee meille palat ulos. Noin. Ja tänne mulla oli ne tiivistesarjat tulleet. Kaikki mäntien tiivisteet sinne uusitaan ja tsekataan niiden kunto. Ja sitten herkistetään, jos on tarvetta. Siinä olisi nyt niinku palat irrotettu. Ja eipä tässä sit oikeastaan muuta ole, kun toi katkaistu jarruletku tosta otetaan irti. Puristin äsken tuosta kaikki männät sisälle, kaikki liikkui tosi hyvin, ei ollut minkäänlaista takertelemista tai että olisi jumahtaneet. Ei siinä oikeastaan ihmeempää, toinen etusatula kanssa sama homma. Sitten mä laitan noin laatikkoon, otan auto kyytiin, huomenna mulla vapaa päivä ja mä ajelen tuonne järvenpäähän, vien sinne Elekon toimipisteellä. Satulat ja vanteet, päätetään värit ja katsotaan jos sieltä päästä saa sitten napattua jonkin sortin videopätkää. Näkee vähän, että miten toteutetaan noi vaiheet. Puhallus, käytetään uunissa, maalataan ja tsekataan sitten kun on valmista, että miltä näyttää. Siinä olisi nyt kaikki suojattuna. Nää lähtee huomenna maalaukseen ja näihin tulee semmonen candy violetti väriksi. Katsotaan sitten lopputulos, kun se on valmis. Tässä on sitten tosiaan tää tiivistesarja ja Toyotan alkuperäiset. Ne vaihdetaan sitten myöhemmin. Kello on nyt kohta 11 ja mä lähden viemään nyt noita renkaita ja vanteita autotekillä ja siellä sitten heti otetaan renkaat pois vanteelta ja mä otan vanteet mukaan ja renkaat jää sinne. Sitten kun on väri pinnassa noilla vanteilla, niin käydään sitten laittaa uudestaan renkaat päälle ja tasapainotetaan ja heitetään auton alle. Autotekkihan on ihan muutama 100 metri täältä meidän liikkeeltä ja ihan tässä vieressä. Se on hyvä asiantuntevaa porukkaa tässä ja nopealla aikataululla aina onnistuu nämä rengashommat. Nyt olisi niinku kaikki vanteet kyydissä, renkaat on purettu. Se oli nopea toimintaa taas ja nyt mä menen talolle päin ja työhommien parissa menee sitten tää päivä tosiaan ja huomen mennään Benkukaan sitten viemään noit sinne maalaamon puolelle, kun meillä on vapaata. Ja tosiaan niiden rekisterikilpien suhteen menee se 2-4 viikkoa, niin paljastetaan se nytten. Elikkä tilasin siihen CHA53, eli Chase. R ei pystynyt mistään numerosta oikein muodostamaan, niin mun mielestä tää on nyt paras, mikä voisi sopia siihen. Odotellaan niitä ja isketään sitten kiinni ja tsekataan sitä sitten. Mut sain ton eteisen kanssa valmiiksi, tossa aikaisemmin mainitsin, että kurkataan sitä, kun se on ready. Yhtä peitelevyä huomioimatta se on valmis. Ei tässä oikeastaan mitään sen ihmeempää. Listat on kaikki vaihdettu sinne ja maalattu valkoiseksi. Tänne tuli ne kenkäkaapit, 2 kappaletta. Meillä oli aluksi semmonen itse tehty semmonen ritilikko, vai mikäli jää. Naulakko nyt tuli tohon vähän ylemmäs. Ja sit tässä oli semmonen helvetin ruma verho. Siihen tuli sit tommonen maitolasikalvo. Eli ei näe sitä läpi. Mutta valo silti tulee. Ja tonne tulee sitten semmonen pyöreä peitelevy. Eipä siinä oikeastaan. Sain senkin sitten valmiiksi. Ja sit pitää vielä alakertaa yhtä huonetta vähän remppaa loppuun. Tehdään yksi seinä sieltä kondikseen ja katsotaan viikon päästä, että minkälainen meininki. Kiitos kun katsoit videon ja me palataan sitten viikon päästä lauantaina. Se on morjes.